Tänään 1+1 tehoilla Ella! Ella, mulla on sulle yksi kysymys. Miltä se tuntui, kun se kiekko meni maaliin? No siis, aika moni varmaan näki mun ilmeestä, että mä en ollut näin. Mä olin näin. Et mä olin silleen tosi yllättynyt, mutta samalla silleen maailman iloisin. Mut edelleen mä oon silleen, mitä? Annetaan aplodit, Ella! No mutta. Ennen kuin te pääsette ostamaan ton pokaalin, minkä mä vielä tänä vuonna ostin, näin mä teille, niin oliks teillä kivaa? Ei ollut ihan selvä. Oliks teillä kivaa? Mulla on vähän semmonen fiilis, että tää ei riittänyt mulle. Haluatteko te ensi vuonna uudestaan? No niin, ottakaa se teidän pokaali, mä lähden tonne jengin kanssa. Moro! Mä haluan vielä sanoa, niin kuin JVG sanoo biisissä, liike on lääke. Muistakaa kaikki liikkua, se auttaa mieltä ja kehoa ja kaikkea. On se sitten jääkiekkoa, jalkapalloa, kävelyä, cheerleaderia, mitä tahansa. Kaikki liikunta on hyvästä. Tää on auttanut meitäkin. Ai, mitä? Haluatko Sampo tehdä vai niin kuin mä? Okei, mä voin tehdä. No niin, nyt tarvitaan rumpujen pärinää! Nokia Arena, ootteko te valmiit? Kaukalla vesistä, miten mä vieläkään tiippumas messistä. Kuka
Kaka Ykkönen. Mä kiitän ja kumarran, että päästiin juontaan tätä. Tää oli uskomatonta ja mä toivon, että tää meni niin penkin alle, että me päästään vielä joskus toistekin. Kiitos! Kiitos myös mun puolesta. Ja muistakaa semmonen juttu, että kun lähdette täältä hallista, niin ovelta saa nimmarikortteja. Että ottakaa omanne. Kaikki saa. Pitää saada kaikilla omat. Kiitos paljon!